Averia täyttää tänään 2 vuotta ja me päätettiin tehdä videopäiväkirja sen kunniaksi. Me ollaan tässä Jennun kanssa nyt matkalla Suomussalmelle kuvaamaan Kainuun palkittujen yritysten esittelyvideoa. Koko päiväksi on siis tiedossa kivaa tekemistä. Moro. Tänään on keskiviikko 15. päivä lokakuuta ja me ollaan Jessen kanssa lähdössä Puolangalle vähän videokuvaushommia. Päivä on aurinkoinen ja pakkastakin on, mutta se ei meidän työntekoa estä. Me ollaan nyt Averian kanssa menossa tuonne Kainuun yrittäjien maakuntajuhlaan Kaukometselle. Mutta muita ei vielä oikein näy missään. Ai, siitä te olette. Ai, mennään. Vuoden 2014 yrittäjäpalkintojen saajat esitellään nyt videolla. Olkaa hyvä. Elikkäs nyt ollaan täällä Kainuun yrittäjien maakuntajuhlassa ja meidän tekemä video näytettiin tuolla just. Ja se oli hyvä ja tuo meni hyvin. Hirveen pitkään on pitänyt pitää sitä salassa, mutta nyt se on vihdoin julki, niin nyt me voidaan hehkuttaa sitä. Eli juhlat on juhlittu ja esiintyjät oli huikeita ja nyt on ruokailuaika. Se tärkein. No on kivaa. Kiitoksia Kainuun yrittäjät, meillä oli ihan huippuilta. Oli ihan mahtavia esiintyjä ja kaikilla oli hyvä fiilis. Toivottavasti ensi vuonna uudestaan. Niin ja ihan, että sitten porukka tykkäsi tästä meidän videosta, joka esitettiin täällä. Kiitos Kainuun yrittäjille. Kiitos! Lapputunnelma! Suurimmat asiakkaat, mitä meillä viime vuonna oli, olivat paikallinen mestisseura Kajaanin Hokki sekä Kainuun johtava keittiökalusteiden valmistaja Aution keittiöt. Kajaanin Hokin kanssa me kirjoitettiin yhteistyösopimus kaudeksi 2013-14 ja meistä tuli Hokin mediatiimi. Päätehtävänä meillä oli siis striimata kaikki Hokin kauden kotipelit Elisa Viihteelle Mestis TVlle nettiin, josta kaikki Lätkän ystävät pystyivät ostamaan ottelut ja katsomaan meidän striimaamia lähetyksiä netin kautta suorana. Hokin lisäksi saatiin ilo ja kunnia toteuttaa Aution keittiöille 2 televisiomainosta. Mainoksista toinen kuvattiin täällä Kajaanissa ja toinen Kuhmossa. Mainokset pyörivät Kainuun alueella MTV3. Oli upeaa nähdä omaa kädenjälkeä TV:ssä. Terve! Meillä on tänään kuvauspäivä, eli me kuvataan meidän uusille upouusille nettisivuille tämmöistä videoa. Ja siitä tulee eri tieto. Me ollaan Prismassa nyt täällä Terran puolella. Kävi semmoinen juttu, että me tarvitaan että meidän uusiin nettisivuihin yhteen videoon. Valkea seinää mistään ei löytynyt. Valkeita seinää paitsi täällä. Täällähän ne on. Et sitten me kysyttiin lupaa ja raahattiin vähän tavaraa koululta, pari valoa ja yksi mäkki. Ja tultiin tänne sitten kuvaamaan. Meillä on itse asiassa tässä semmoinen 1,5 tuntia aikaa. Eli kun pitää mennä jo seuraavaan kohteeseen, mutta koitetaan nyt saada tää kuvattua. Me saatiin just meidän nettisivuille tulevaan videoon ensimmäinen klippi otettua valmiiksi. Aikamoista sää. Aikamoista! Meillä on täällä tämmönen hieno studio, me ollaan tosiaan Prismassa. Me tarvittiin valkoinen seinä, jota ei löytynyt mistään, niin me tultiin Prismaan. Iso kiitos, että saatiin tulla tänne. Niin, ja me löydettiin valkoinen seinä ja me saatiin otettua meidän klippi. Ja nyt on hyvä fiilis. Tuli hienoja kuvia. Terve! Me ollaan nyt tänne täällä oppinelosassa me vähän meidän nettisivuille otetaan kuvaa.
Ja nyt ollaan aika jännä äärellä, kun kahden päivän päästä pitäisi nettisivut julkaista. Ja video on vielä tekemättä ja vielä pitää nuo nettisivut sitten. Ja tämä videopäiväkirjakin on vielä meillä tekemättä. Että sitten tässä on vielä muita töitä aika tiukalla deadlineilla. Että ollaan kyllä. Tässä on vähän tämmöinen superviikko, että yritetään puristaa kaikki yhteen. Ja toivottavasti lauantaina on kaikki valmiina, eli jos te näette tämän lauantaina, niin sitten me ollaan onnistuttu tässä. Eli nyt otetaan vähän kuvia ja sitten töiden pari. No niin, mitä Jenni tuunaa? Mä teen tässä logo-animaatioa TV-mainokseen, joka tulee pyörii Maikkarilla sitten alueellisesti täällä Kainuualueella. Eli uutta TV-mainosta pukkaa. Uutta TV-mainosta pukkaa. Jee! Tosiaan me ollaan täällä Irenen luona nyt. Kotitoimisto on pystyssä. Me ollaan innoissaan. Meidän nettisivut valmistuu ihan kohta. Ja näistä tulee niin meidän näköistä. Vihdoin kaivataan sitä uutta päivitystä. Kyllä.